Mä oon nyt yrittänyt sanoa heippo kaikki tämän videon alkuun varmaan 100 kertaa ja se on nyt jotenkin koitunut tänään todella vaikeaksi, joten unohdetaan se. Tänään mä ajattelin kuvata teille Q&A-videon, jonka aiheena on mun muutto pois kotoa 16-vuotiaana Helsinkiin ilman porukoita. Ihan superjännää. Mä oon kertonut teille tästä ainakin Snapissa ja mä luulen myös, että ohimennen ainakin YouTubessa maininnut tästä asiasta. Mut joka tapauksessa se on herättänyt teidän keskuudessa aika paljon erilaisia kysymyksiä ja jopa huolta siitä, että voi ei, miten se Tuure nyt 16-vuotiaana yksin pärjää siellä Helsingissä. Ja tänään mä ajattelin, että mä vastailen teidän kysymyksiin siitä, mitä te olette laittaneet mulle Instagramissa. Niitä on super paljon, joten ei kai mitään muuta kuin let's do this, boy! Tehdään tää video. Minkä takia haluat muuttaa pois kotoa ja minne muutat? Mä muutan siis Helsinkiin ja Helsinkiin sen takia, että oikeastaan kaikki mitä mä mun elämällä haluan tehdä on paljon helpompaa Helsingissä. Jos miettii vaikka, mä haluan tehdä musiikkia, studiot on Helsingissä. Mä kuvan näitä YouTube-videoita, kaikki tämän mukana tulevat kuvaukset ja haastattelut tosi usein tapahtuu Helsingissä. Ja se olisi vähän ihan ok, jos mä kävisin siellä vaikka kerran kahdessa viikossa, mutta nyt kun mä just käyn siellä joku 4-5 kertaa viikossa, Pori-Helsingin väli kestää bussin 4 tuntia. Miettikää, jos mä menen aamulla Helsinkiin, illalla takas Poriin, se on 8 tuntia mun päivästä. Niinku ajan säästäminen ja elämän helpottaminen on siinä se, mitä mä haluun. Mitä pelkäät yksin asumisessa? No, mä en tiedä. Jotenkin ajatus yksin asumisesta ei herätä mun päässä mitään semmosia hirveän pelottavia ajatuksia. Ehkä jos kuulee jotain ääniä, tietysti silleen rappukäytävästä tai jostain ikkunasta yöllä vaikka herää siihen, niin se saattaa olla pelottavaa. Mitä odotat eniten yksin asumiselta? Mä odotan varmaan eniten sitä, että saa päättää kaikesta itse, että miten asiat on ja missä asiat on. Oi, varsinkin sitä, ettei ketään sano sulle, että esimerkiksi likaset bokserit lattialla ei kuulu sinne. Niinku, ei mulla ainakaan ole täällä lattialla mitään muuta. Ja sit ehkä just sitä semmoista omaa rauhaa. Vaikka mä oon tosi sosiaalinen tyyppi ja mä tykkään ihmisistä ja tykkään olla kavereiden kanssa, mut sit kun mä oon kotona, niin mä oikeesti aika usein vaan haluan olla ja rauhoittua. Ja sori vaan mutsia faija, mut se välillä käy täällä himas vähän silleen raskaaksi. Mitä luulet, tuutko olemaan ärsyttävä naapuri? No mä todella toivon, että mä en tuu ole ärsyttävä naapuri, koska jos mä oon ärsyttävä naapuri pitkään, niin mut todennäköisesti häädetään. Mikä olisi ihan kamalaa, siis äiti ja iskä just sanoi mulle, että sit jos Tuure sut häädetään, niin me ei etitä sulle uutta asuntoa ennen kuin sä oot 18. Sitten mä olin vaan silleen, okei. Joten mä tuun olemaan siellä kuin niinku nunnat luostarissa. Mun edesmennyt mumma varmaan antaisi mulle sellaisen ohjeen, että pidä Jumala mielessä ja housut jalassa, joten mennäänkö vaikka sillä. Millainen sun tuleva koti on ja pidätkö siitä itse? Oi, kyllä pidän, se on ihana, se on 44, eli aika iso yksiö. Se on tosi vaalea ja siellä on kaunista ja valoisaa ja se on ihana. Mä tykkään siitä tosi paljon. Millä fiiliksillä sun vanhemmat päästään sut yksin asumaan? Ihan ok fiiliksillä, tai silleen, että jos niillä nyt olisi tosi huonot fiilikset, niin ei ne varmaan mua päästäisi muuttaa pois kotoa. Ja siis ehkä siinä on se, että mun porukat tietää, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan kuvaa näitä videoita, tehdä musiikkia. Se on paljon helpompaa Helsingissä ja ne haluaa totta kai edistää mun tulevaa uraa ja niin kuin silleen, tiettekö sitä. Tosi iso juttu, mitä ne voi tehdä, on se, että ne päästään mut tonne maailmalle. Helsinki, mä en tiedä, voiko mä sanoa maailmalle. Kai niillä on myös vähän haikea fiilis tai silleen, kun esikoiden nyt lähtee pois kotoa ja tälleen, mut et kyllä ne on ihan hyvin fiiliksillä ja ollut tosi niin kuin mukana tässä koko jutussa, etsinyt mulle kämppää ja mun kanssa kaikki kalusteet ja isä ottaa sikan muutossa ja silleen. Asuuko sulla Helsingissä kavereita tai jotain sukulaisia vai jäätkö ihan yksin? Mulla asuu tosi paljon kavereita Helsingissä, siis niin kuin silleen nopeasti laskettuna yli 20 ja sitten myös niinku sukulaisia on siellä, joten en todellakaan ole yksin, mikä helpottaa tosi paljon tietysti, että jos tulee joku ongelma, niin voi vaan soittaa jollekin friendille tai sukulaiselle, että hei, autatko? Ja ihan varmasti joku auttaa. Eli siis en ole yksin. Miten sä voit muuttaa pois kotoa? Osaatko edes imuroida tai laittaa ruokaa? No, herra jumala, kai me nyt osaa imuroida. Eikä siinä tarvitse mitään muuta kuin painaa nappulaa ja vähän niinku, jos ei muuta, niin nuudelit mä osaan ainakin keittää. Ja nekin aika hienosti niin kuin, yli. Aiotko ostaa eläimen sun kotiin? En todellakaan aio. Niin kuin, okei, mä tykkään koirista ja ylipäätään eläimistä. Ja Neero, meidän koira, se on ihana. Mä rakastan sitä. Mutta
nyt kun mä muutan pois ja mä pääsen eroon tosta koiran ulkoilutuksesta, mitä mä vihaan yli kaiken, niin mä aion niinku pitää käteni tälleen ylhäällä, enkä ulkoiluta kuulkaa yhtään ketään. Eli minun huusholini ei koiraa tuu ennen kuin mä oon eläkkeellä. Mikä muutossa on surullisinta? Ehdottomasti se, että mun perhe ja mun kaverit jää tänne. Se on niinku oikeesti tosi surullista. Tai niinku suuri osa kavereista. Onhan mun siellä Helsingissäkin frendejä, mutta kaikki Porin frendit jää tänne ja sitten ei näe niitä enää niin paljon. Miltä sun koti tulee näyttämään? Mä luulen, että se tulee näyttää aika semmoiselta tietysti niinku vaalealta. Tai että mahdollisimman paljon niinku vaaleata pintaa. Ehkä vähän jotain mustaa tai tummaa myös tuomaan kontrastiin. Mut mä voisin sit vaikka, kun siellä on sisustettu ja kaikki on niinku silleen valmista, niin kuvaa teille semmosen huoneen. Ei enää huoneen. Se ei oo enää huone, vaan se on koti. Kodin asunnon esittelyn videon tai jotain. No niin, tässä oli kaikki tämänkertaiset kysymykset. Mä todella toivon, että sä siellä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, paina peukkua ylös, tilaa tää kanava ja ota mun somet haltuun. Ne löydät tuolta alhaalta. Ja joo, ei kai tässä mitään. Nähdään me seuraavassa videossa. Moikka!